Nyt olemme täällä Matti Alakyrön tilalla. Paikka on kyllä hieno ja rauhallinen. Matti on etsimässä itselleen luotettavaa jätevesijärjestelmää. Toivon, että löydämme hänelle juuri oikeanlaisen. Mennään katsomaan, mitä Matti meille kertoo. Mä oon Matti Alakyrö, 56-vuotias. Ja mä oon tämän sikatilan isäntänä ja toimin tässä vain yksin. Onneksi meidän pojat Eetu ja Ville niin ne auttaa tässä töissä mua. Ja tätä sikatilaa aion jatkaa niin kauan kuin tässä jaksaa tehdä tässä hommia. Ja mä haluaisin jätevesijärjestelmän sellaisen, minkä kanssa tulee toimeen. Se pitäisi olla sellainen pitkäkestoinen, kestää kauan ja sitten on luotettava. Olen valmis panostamaan järjestelmän hoitoon ja lupaan pitää sitä hyvää huolta. Kaikki hyvät vaihtoehdot ovat tervetulleita. Odotan mielenkiinnolla vastauksia. Meillä olisi, Matti, sinulle juuri oikeanlainen jätevesijärjestelmä tähän tarkoitukseen. Pienpuhdistamo. Vain pienpuhdistamo? Kyllä. Pienpuhdistamo käy mihin tahansa maastooloihin, pohjavesialueet pois lukien. Pienpuhdistamoissa on tärkeää, että jätevettä tulee ympäri vuoden. Niitä on eri kokoisia, joten perheen koko ratkaisee, kuinka suuri puhdistamo kannattaa hankkia. Käyttöikä on 20 vuotta. Pienpuhdistamoita on useita erilaisia valmistajasta riippuen. Yleensä jätevedet käsitellään annoksina eli panoksina. Varastosäiliöön kootaan tietty määrä jätevettä, joka pumpataan edelleen prosessisäiliöön käsiteltäväksi. Yleensä puhdistuksesta huolehtivat bakteerit, jotka kuolevat, ellei uutta puhdistettavaa tule säännöllisesti. Monesti fosforin poistoa tehostetaan syöttämällä järjestelmään kemikaaleja. Puhdistunut vesi johdetaan maaperään tai vesistöön. Ylläpitona viikoittainen tarkistus, jossa varmistetaan, että tekninen laite toimii oikein. Ylijäämä lietteen tyhjennys 2-4 kertaa vuodessa laitemallista riippuen, joko lieteautolla tai laitteen oman järjestelmän avulla. Vuosihuollot vaativat ammattilaisen käynnin. Rakenteiden kunto on tarkastettava myös 10 vuoden välein. Valinta on ollut mielenkiintoinen ja pidän kyllä tästä. Me jatkamme kyllä yhteistä matkaa. Alakyrö löysi mieleisensä ratkaisun. Seuraavalla kerralla siirrymmekin maatilalta matkailuyritykseen. Minä olen Mira Nuutinen ja nähdään seuraavassa jaksossa. Hei hei!